No, meillä Tampereen yliopistossa opiskelijat pääsevät tutustumaan ajankohtaisiin, toisaalta myös ajattomiin politiikan ilmiöihin kansallisesti ja kansainvälisesti. Etenkin vaikka demokratiasta ja sen haasteista on puhuttu viime aikoina, niin se on meillä ihan keskeinen teema. Miten me sitä ylläpidetään. Tietenkin tutkimusmenetelmien opettelu, eli pääsee ikään kuin analysoimaan, miksi asiat ovat niin kuin ne ovat, harjoittamaan sitä omaa kriittistä ajattelua jo ihan varhaisesta vaiheesta alkaen ja hankkimaan niitä analyyttisiä kykyjä ymmärtää politiikkaa ja yhteiskuntaa. Politiikan tutkimuksen opiskelu sopii kaikille, jotka on kiinnostuneita yhteiskunnallisista asioista tai maailmanmenosta laajemmin. Ei tarvitse olla erikoistunut yhteiskunnallisen asioihin niin, että yhteiskuntaoppi olisi lempiaine koulussa, eikä tarvitse olla poliittisesti aktiivinen. Totta kai pitää olla kiinnostunut siitä, mitä maailmassa tapahtuu. Itse asiassa on hyvä, jos osaa kyseenalaistaa ja miettiä, pohtia niitä asioita, että voi olla epävarma siitä, että mitä se politiikka on ja mitä ne vastaukset ovat. Tampereella me pyritään tarjoamaan kansallisessa politiikassa niin laaja-alaiset opinnot kuin vaan Suomessa on mahdollista. Ja niiden puitteissa opiskelija voi itse hakea sellaista suuntautumista, mikä kiinnostaa. Meillä käsitellään koko maailmaa koskevia globaalihallinnan kysymyksiä, mutta myös enemmän Suomea koskevia, Suomen ulkopolitiikkaa ja lähialuetta, niin kuin Itämerta koskevia kysymyksiä. Meillä on tietysti teoriaa, joka on kestävämpää, ajasta riippumatonta tarkastelua, joka koskee maailmanpolitiikkaa, mutta myös sitten ajankohtaisia aiheita, jotka sitoo opetettavan asian ihan siihen tähän päivään, mikä uutisistakin välittyy. Aika paljon tietysti viime aikoina sodan ja rauhan kysymykset ovat korostuneet, mutta meillä myös voi opiskella kansainvälistä poliittista taloutta tai ympäristöpolitiikkaa tai vaikka kansainvälisiä kulttuurisuhteita ja niiden politiikkaa. No meillä valtio-opintosuunnassakin se laaja-alaisuus on tietenkin ihan tärkeää ja on monipuolisesti eri aiheita, mutta nostaisin kyllä ehkä 3 sellaista kokonaisuutta, joita meillä on etenkin niin kuin Eurooppa ja tämmöinen vertaileva politiikan tutkimus ja sen lisäksi tämmöinen poliittinen ajattelu, poliittinen teoria, vanhat ja uudet klassikot niin sanotusti ja sitten sen lisäksi poliittinen osallistuminen ja tämmöinen käyttäytymistieteellinen näkökulma, että miksi kansalaiset osallistuu, kun ne osallistuu. Meillä opiskelijat opintojen aikana hakeutuu työharjoitteluun, useimmat opiskelijoista, ja semmoisia aika tyypillisiä paikkoja on esimerkiksi ministeriöt, kunnat, toki myös EU-organisaatiot, kansainvälisetkin järjestöt, toki järjestöt ihan täällä koti-Suomessa, mutta myös yritykset, monipuolisesti myös yrityksiin. Ja meillä opintojen aikanakin moni osallistuu erilaisiin tutkimusprojekteihin ja sitten opintojen päätyttyä työllistyy tutkijoiksi erilaisiin tutkimuslaitoksiin. Meillä Valtio-opissa työllistytään usein aika monipuolisiin asiantuntijatehtäviin, esimerkiksi eduskuntaan, ministeriöihin, aluehallintoon, paikallishallintoon, sinne kansainvälisiin järjestöihin ja kansainvälisiin organisaatioihin EUlle. Toki sinne yrityksiin myös. Ja usein ne työtehtävät liittyy jonkinlaiseen päätöksenteon valmisteluun, analyysiin, erilaiseen viestintään, toki hallinnollisia tehtäviä ja muita asiantuntijatehtäviä. Nämä on aika tyypillisiä. Kansainvälisen politiikan opinnoista ei suoraan valmistu mihinkään ammattiin, mikä tarkoittaa sitä, että vaihtoehtoja on paljon. Ehkä tyypillisesti ajatellaan, että jos opiskelee kansainvälistä politiikkaa, niin sitten valmistuu diplomaatiksi, ja toki näitäkin on. Ehkä tyypillisintä, ja se voi yllättää, että useimmat nykyään ovat töissä erilaisissa yrityksissä. Yrityksissä tarvitaan osaamista, joka liittyy maailmanpolitiikkaan ja geopolitiikkaan, ja ihmiset toimivat asiantuntijoina erilaisissa tehtävissä, myös erilaisissa kansainvälisissä järjestöissä, 3. sektorilla, ja moni hakeutuu ulkomaille, ja pieni osa voi jatkaa tutkijana yliopistoissa tai muissa tutkimuslaitoksissa. Meidän opiskelu on hyvin kansainvälistä, koskeehan se kansainvälisiä kysymyksiä. Meillä on kansainvälinen maisteriohjelma, johon voi halutessaan myös suomalaiset mennä. Meillä on aika paljon opetusta englanniksi, johtuen myös siitä, että meillä on vaihto-opiskelijoita. Ja voi itse lähteä vaihtoon ja sitä suositellaan. On paljon paikkoja tarjolla, joihin voi lähteä vaihtoon ja myöskin työharjoittelu voi tehdä ulkomailla. No useimmiten se hyvä palaute liittyy siihen, että meillä opiskelijoiden on tosi helppo tulla juttelemaan henkilökunnan kanssa. Eli se vuorovaikutus
opetushenkilökunnan kanssa tapahtuu kyllä tosi matalalla kynnyksellä. Ja tietenkin siitä, että me opetetaan tosi ajankohtaisista aiheista, siitä mitä lehdestä luetaan, niin siitä meilläkin aika paljon puhutaan. Eli se meidän ajankohtaisuus ja se, että tarjotaan niitä analyyttisiä keinoja sit ymmärtää sitä ympäröivää maailmaa. Ja toki meillä on tosi hauskaa opiskella ja pääsee kehittämään sitä kriittistä ajattelua. Tällaisia asioita opiskelijat kyllä usein tuo esille. Mä haluaisin sanoa, että tämä olisi tosi hyvä paikka just sulle, jos haluat ymmärtää, miten maailma toimii, että täällä niitä työkaluja saa, että monesti kun avaa uutiset tänä päivänä, niin siellä on aika huolestuttaviakin uutisia, niin täällä tavallaan saa varmasti sitä hallinnan tunnetta siihen, että ymmärtää oikeasti, miten yhteiskunta ja politiikka toimii ja miksi valtaa jaetaan maailmassa niin kuin sitä jaetaan ja miksi sitä joillain on ja toisilla ei, että täällä siitä pääsee kyllä keskustelemaan. Eli sitä ihan niin kuin teoreettista ymmärrystä, mutta sitten myös ihan käytännön eväitä toimia sit siellä työelämässä näissä erilaisissa tehtävissä, joissa tällaista ymmärrystä vaaditaan. Että lämpimästi tervetuloa kaikille uteliaille. Tämä on hyvä paikka ruokkia sitä omaa uteliaisuutta ja tiedon nälkää. Jos harkitset politiikan tutkimuksen opiskelua, niin kannattaa käydä yliopiston verkkosivuilla katsomassa, minkälaista opetusta on tarjolla ja miettiä, että tuntuuko se omalta. Sieltä näkee aika yksityiskohtaisestikin sitä, mitä asioita opetetaan ja minkälaista kirjallisuutta voi olla tarjolla. Ja se, mitä sieltä ei näy, mutta toisella sivulta on myöskin se, että meillä on hyvin aktiivinen opiskelijajärjestö ja se tukee varmasti opintoja täällä. Jos on tuttuja, jotka täällä on opiskelleet viime aikoina, niin heiltä yleensä saa parhaan kuvan siitä, mitä se opiskelu käytännössä on.